Toinen oli laiha poika, hänen nimensä oli T-poika. Toinen oli lihava poika, hänen nimensä oli D-poika. He tappelivat usein kovasti. Kerran he istuivat yhdessä aidalla ja rupesivat tyrkkimään toisiaan. Tups, tups. D-poika. Pois aidalta laihiainen. T-poika. Pois aidalta paksulainen. Kertoja. Kumpi saa... Miten? D-poika. Pois aidalta laihiainen. D-poika. Pois aitalta paksulainen. Kumpi sanoi väärin? Kerran he tomuttivat mattoa. D-poika. Minä vien maton sisään. D-poika. Ei, minäpäs vien madon. Kertoja. Sitten he taas tappelivat. Kumpi silloin sanoi väärin? Äiti pani molemmat nurkkaan. Kuulukaas pojat, kyllä teidän pitäisi pysyä sovinnossa. Nyt en minä vielä kerron, kumpi sanoi väärin. Tässä, että kun tämä D-poika sanoi, että pois aidalta laihiainen, ja sitten T-poika sanoi pois aitalta paksulainen, niin silloin sanoi tuokkoa T-poika, kun D-poika vai kumpi se olikaan niissä sanoissa? Se oli varmaan D-poika. Hyvä. Aidalta. No niin, ja sitten tässä, että T-poika, minä vien maton sisään, D-poika, ei, minäpäs vien madon sisään, niin siinä oli kai D-poika. Niin. No joo. Mutta sitten on vielä tämmönen lyhyt rumu, että 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Leikkiruno. Kävin kerran kaupungissa, kuulin siellä kellon lyövän. Mitä se löi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tässä kirja alussa on tämmöinen ruokku. Anni, nyt sanotaan hyvää yötä. No, takia tämän. Auto sattumaahan ajaa, katso kulta matkustajaa, valo paistaa sattumasta, ajetaanpas. Miten se sit ylhäällä jolla? Jos Juuse pitää Näkyykö se nyt? Pikkusen. Mistä se saa sille, että se näkyy? Kai tästä taas kanssa. No. Hyvää yötä nyt. Minä hammun. Minä nukahdan. Hyvää yötä. Hyvää yötä.